Mutta lähes minkä vaan osaamisen voi kuitenkin niinku karrellyä myöskin niinku duuniksi. Ykkönen on pakko olla sama. Joo, MYT, ikkunanpesu. Okay. Helppo myöskin niin kaikenlainen siivoaminen. Mä olen miettinyt Airbnb:n siivoamista. Soittelee Airbnb:n helposti siivoamista, laskutaan tämän verran ja tämän verran. Niin musta toi on yksi tosi niin mahtava tapa ja tosi helppo toteuttaa. Valmennukset, jos sä osaat vaikka, mä saan vaikka pelaa lentopalloa, niin sitten mä voin alkaa myydä vaikka lentopallon valmennuksia silleen nuoremmille. Mulla oli naapurissa semmonen vanhempi rouva ja häntä autoi sitten kaikessa mahdollista. Hän soitteli, että joo, että nyt pitäisi varastossa tai autotallissa tehdä tämmöisiä hommia, että pitäisi raivata tietä siellä. Ja se voi olla mitä vaan. Sitten vaan easy pay siihen. Ja näin, toi niin paljon menee sen ympärille, mitä itse osaa. Lähes minkä vaan osaamisen voi kuitenkin karrellyä myöskin duuniksi. Luovuus vaan rajana. Että sitä keksii, niin siis sitä kohtaa. Älkää meiltä kysy, just näin, että kaikki itse voi miettiä se, että missä on se luovuuden huippu. Just tälleen Just näin.